Hyvää sunnuntai huomenta ja ensimmäistä adventtia. Joulu tulee, odottakaa rauhassa, mutta rukasen kun jatkuu. Ja viimeinen kisapäivä tämän viikonlopun osalta on alkamassa ja tapahtumia meillä riittää tämän päivän aikana vielä runsaasti. Lähimpänä ohjelmassa tietysti yhdistetyn joukkuekilpailu, joka siirtyi eiliseltä tähän päivään. Joukkueen mäki siis ensimmäisenä, sitten naiset 10 kilometriä takaa ajo vapaalla hiihtotyylillä. Väliin katsomme myös ampumahiihdon naisten takaajan osakilpailuun. Sitten miehet täällä Rukalla hiihtävät 15 kilometriä takaa jo ja yhdistetyn tämän viestin hiihto 4x5 kilometriä on ohjelmassa kello 15.15. Ja paljon muutakin urheilua tänään tarjolla siis Ylen kanavilla. Mutta kuinka se ollakaan? Tuuli tuivertaa jälleen Rukalla. Eilenhän jo tuo henkilökohtainen mäkimiesten kilpailu meni pipariksi sen takia, että tuuliolot, sääolot yltyivät täällä niin rajuksi, että hyppäämään ei päästy. Ja vähän näyttää, Tommi Nikunen, tämäkin sunnuntai-aamu alkavan samanlaisissa merkeissä. Koekierros peruutettiin äsken. Harrastat tätä säätieteellä, miltä se tällä hetkellä näyttää? No itse asiassa tuossa aamulla kaikki näytti ihan hyvälle. Tuulen suunta on eilisestä kääntynyt 180 astetta ja tulee tuolta mäen takaa nyt, joka on tälle mäelle ihan hyvä. Siellä on nuo tuuliverkot, jotka blokkaa sen tuulen aika kivasti. Mutta sitten tuossa, kun oli semmoinen parikymmentä hyppääjää tullut alas, niin alkoi sataa lunta ja tämä lumisade sitten vähän sotki. Siellä haettiin noita puhallinäjiä tuonne vauhdinottomäkeen ja sitten tuntui, että siellä hyvyt rupesi lyhenemään ja aikataulu teki sen, että oli pakko keskeyttää tuo koekierros, mutta kyllä mä uskon, että kisa kuitenkin päästään käymään ihan hyvin. Niin edelleen ohjelmatiedoissa, ja täällä on ilmoitettu myöskin, että kello 10.15 tuo kilpailu, varsinainen kilpailu päästään aloittamaan. Se, että koekierrosta ei hypätä, ei tarkoita kuitenkaan tosiaan automaattisesti sitä, että koekierros on pakko hypätä myöhemmässä vaiheessa. Voidaan, että koekierrosvälinen siirtyy suoraan kisaan. Kyllä vaan, meillä on kaikki hyppäjät on päässyt jo tämän mäen kokeilemaan, niin siinä ei ole mitään ongelmaa, mutta tosissaan aikataulu rupesi pukkaamaan päälle, että ei olisi kaikki kerranneet hyppäämään ennen kisa alkuun. Ja meillä onkin sitten tuoretta tietoa myöskin ihan Suomen maajoukkueesta Peter Kukkonen haastattelussa, ja annetaan päävalmentajan kertoa, miltä tällä hetkellä näyttää. Jälleen ollaan hyppyrin keulalla ja nyt näyttää ihan hyvältä. Seurassani on yhdistetyn päävalmentaja Peter Kukkonen. Kerro vähän, minkälaiset olosuhteet nyt tällä hetkellä ovat. Se koekierroksen alku oli erittäin hyvät olosuhteet. Oli paljon pitkiä näyttäviä hyppyjä. Sitten kolmannen ryhmän aikana ne rupesi tulemaan lunta aika kovaa ja pikkusen takaa tuli voimistu, niin sitten päätettiin, että koekierros keskeytettiin. Mutta taas niin kuin vaikuttaa siltä, että niin kuin olosuhe on nyt tällä hetkellä hyvä. Ja uskon, että kilpailulla on kyllä hyvä kilpailuolosuhde on tulossa, uskon näin. Nyt on yksi henkilökohtainen kilpailu takana. Sen perusteella, niin minkälaiset mahdollisuudet suomalaisilla joukkueilla on tällä hetkellä? No 8 parhaan joukkoon, mä uskon, että meillä on realistinen mahdollisuus kilpailussa. Tässä nyt sekä hypätään mäkeä että hiihdetään, niin kumpi Suomen joukkueilla on tällä hetkellä vahvempi? Uskon, että tämä mäkipuoli pitäisi olla vahvempi ja me kuitenkin aavistuksen verran pitäisi elää tämän mäkiosuuden kautta, saa tässä niin kuin hyvä suoritus aikaiseksi. Sitten meillä on kuitenkin nuori joukkue tuonne hiihtoladulle, niin se tarvitsee pientä käppiä tässä mäessä, että pystytään sitten roikkumaan paremmin tuolle hiihto-osuudelle. Osaatko arvioida, että mitkä ne asetelmat pitäisi olla mäkiosuuden jälkeen, että se 8 parhaan joukossa oleminen olisi realistista? Sanotaanko, että tässä on muutama vahva hyppyjoukko, millä me tuskin pärjätään tällä kertaa, mutta sieltä 4-6 mäkiosuuden jälkeen on, niin siihen pitäisi olla tyytyväinen. Kuka Suomen joukkueessa tällä hetkellä on se, joka parhaiten mäestä hyppää? Janne ja Ilkka on aika tasavertaisessa kunnossa oikeastaan kuin alkukauden ja myöskin niin kuin tuossa perjantain harjoituksessa, niin he hyppäsivät kyllä ihan kohtuullisen hyvin. Heiltä odotan parhaita suorituksia. Vielä lopuksi, nuori joukkue tosiaan, niin miten tämä koekierroksen peruuntuminen vaikutti heidän valmistautumiseensa itse kilpailuun? Ei mitenkään. Meillä on tässä riittävästi harjoitushyppyä tästä mäestä ja oltiin syyskuussa tällä yhdellä pitkällä leirilläkin, niin meillä on tästä enemmän hyppyä kenellekään muulla joukkueella, niin uskon, että tämä on ihan hyvä juttu. Jos pikkusen vielä tuulisi enemmän, niin luulen, että muiden pää pehmeä enemmän kuin näiden meidän poikien. Hyvä, kohta se nähdään. Jäädään odottelemaan ja tästä takaisin studioon. Ja mehän jatkamme täältä ja otetaan kiinni heti tuohon päävalmentajan kommenteihin. Sieltä 4-6 mäkiosuuden jälkeen olisi hyvä asetelma sitten, kun lähdetään hiihtolailulle. Miltä se mäkiasiantuntijan korvaan kuulostaa? Onko kuinka realistinen ajatus? No on se hyvin realistinen ajatus, että kyllä jos kuuden ulkopuolelle jäädään, niin pettyneitä pitää kyllä olla. Että 3-6 on ne, mihin Suomen joukkue parhaimmillaan pystyy. Vaikkakin meillä ihan kaikki ehkä kovimmat mäkimiehet ei nyt ole mukana, kun tuli vähän sairastumisia ynnä muita, niin, mutta joka tapauksessa niin Herola, jos pääsee sille omalle tasolleen, samoin Janne Ryynänen ja muut sitten onnistuu kohtuudella, niin kyllä meidän pitäisi sillä sijoilla 4-6 olla.
Herolla henkilökohtaisessa kisassa 13 ja hiihto-osuus kerta kaikki sen erinomainen. Ja on paljon painotettu sitä, että vielä kun mäkeen saisi samanlaisen draivin, niin samanlaisen onnistumisen, niin hyvä tulisi. Miten tärkeänä sä näet myöskin tämän joukkuekisan palvelijana henkilökohtaisia suorituksia, kun ajatellaan, että maailmankappkausi jatkuu? No kyllä, ne ihan kaikki suoritukset näin alukaudesta on tärkeitä, että sieltä se itseluottamus joko murenee tai nousee, että kyllä mä uskon, että Ilkan kohdalla se varmuus nyt siitä, että hiihtovauhti alkaa riittää täällä ihan aikuisten sarjassa, hän oli hiihtoajossa 11 eilen ja tuo sitä kautta myös itseluottamusta tuohon mäkeen ja koekierroksella 130 metrinen oikein tyylikäs hyppy, ne alkaa olla niitä mittoja, mitä Ilkata pitää odottaa. No Suomen joukkueen hyppyjärjestys on Herola, Leinonen, Mäkiaho, Ryynänen. Miltä se kuulostaa ja miten tärkeänä pidät nimenomaan sitä, että Herola ensimmäisenä miehenä tornista saa hyvän onnistumisen alle? No se on varmaan ihan taktisesti haettukin näin, että saataisiin se onnistuminen alle ja sitä kautta sitten muut saisi siitä lisävirtaa siitä Ilkan suorituksesta. Että oikein hyvin laitettu kärkeen ja viimeiseksi sitten parhaat miehet. Ja tosiaan Suomen joukkueen ankkurina myöskin tällä mäkiosuudella on siis Janne Ryynänen, joka tekee ja hakee uutta paluuta myöskin maailmankapin huipulle. Morjens Janne. Moro. No niin. Ehit sä nukkumaan yhtä? Ei, mä vieläkin. No niin. Rovaniemeläinen Janne Ryynänen elää pohjoisen talvessa uutta kevättä. Harjoituskausi on mennyt ilman suuria vastoinkäymisiä, motivaatio on korkealla. On varmaan virheistä opittu ja sitten toisaalta taas itse on löytänyt semmoista motivaatiota ja nyt tässä syksyn aikana on niin kuin tosissaan tuntunut, että on alkanut taas niin kuin nauttimaan tästä ihan älyttömästi, että nyt tuossa just eilen mietin, kun oli hiihtämässä, tämä on ihan sikasiistiä hommaa, että silloin yleensä ollaan oikealla tiellä, kun sitä oikeasti se niin kuin on mukavaa se homma ja sitä kautta se varmaan ne tuloksetkin sitten lähtee taas nousemaan. Yhdistetty maajoukkue on keskijältään nuori. Sen menestysodotukset ovat pääasiassa tulevissa Sotsin jälkeisissä arvokisoissa. Janne Ryynänen on joukkueen nestori, vaikka ikää on vasta 25 vuotta. Hänelle Sotsin kisat ovat uran kannalta tärkeät. Pyritään saamaan se kunto pysymään siellä ylhäällä ja nousemaan tässä kauan aikana koko ajan. Että en nyt niin kuin mitenkään erityisesti koeta tähän rukaviikon loppuun enkä näihin avausviikonloppuihin maailmankapissa, niin saadaan mitään semmoista niin kuin huippuvirettä päälle, että luotetaan siihen, että se perushyvä tekeminen ja sitä kautta se kunto pysyy siellä ylhäällä ja sitten tammi-helmikuussa sitten se kunto pitäisi sitten, niin kuin, silloin pitäisi niin kuin tulla niin kuin se paras kunto esille. Rukan mäki on yhdistetyn urheilijoille armoton. Suuressa vanhan profiilin mäessä täytyy onnistua, jotta ero ei kasva ladulla liian suureksi. No joo, kyllähän se Ruka on toi mäen profiili on semmoinen, että se vähän niin kuin tekee niitä eroja isommaksi, että siinä oikeasti vaikuttaa se, että miten hyppää ja toinen tietenkin, että olosuhteetkin vaikuttaa siihen, että täällä monesti vähän vaihtelevat olosuhteet on ja monesti se 45 minuuttia kestävä kierros, niin sen aikana saattaa tulla niin kuin ne tuuliraot, mitä sattuu. Suomalainen yhdistetyn urheilu on ponnistellut viime vuodet syvällä sohjossa. Nyt joukkue on saanut ammennettua henkistä voimaa ja luottamusta tulevaisuuteen. Näin siinä Ryynäsen jutussa puhuttiin, että totta kai olympiakausi Sotsi on tärkeä projekti myöskin Janne Ryynäselle, mutta avauskilpailu täällä 25. erokärkeen reilu minuutti 45. Minkälaisia johtopäätöksiä voit tehdä Ryynäsen esityksessä tuon avauskisan jälkeen? No siinä mäki oli selkeä pettymys ja ne lähtökohdat siellä 18 taisi olla mäen jälkeen, niin ei ole varmaan sitä, missä Janne on parhaimmillaan myöskään tuolla hiihtoladulla. Että Janne tarvii kyllä se hyvän mäen siihen alle. Hän on hyvä roikkuja ja nyt kun vielä treenikin on kuulemma viime kesänä maistunut hyvin, niin silloin on mahdollisuuksia, jos se mäki onnistuu. Kun ajatellaan muutaman vuoden takaisin Ryynästä mäkiosuudella ja Ryynästä tällä hetkellä, miten teknisesti analysoit, mitä eroja ja missä näet, että parannettava olisi? No hirveästi en ole pystynyt hänen hyppäämistään seuraamaan, mutta kyllä siinä selkeästi teknisellä puolella on tapahtunut. Toki yhdistetyssäkin mäkipuoli on kehittynyt, se on tullut entistä kovemmaksi ja mä uskon, että nämä parhaat mäkimiehet tällä hetkellä yhdistetykin puolella on jo niin kuin hyvin lähellä ihan erikoismäkimiehiä, että varmasti niin kuin pistessä jo mahdollisuus saada näillä parhailla yhdistetynkin hyppäillä, että kyllä siellä taso on koventunut ja siinä pitää pysyä mukana ihan samalla tavalla kuin mäkihypyssäkin, niin taso koko ajan nousee. Siellä tarvitaan fysiikkaa nykyisillä näillä säännöillä, mitä on pukusääntöä ja muuta, niin
siellä varmaan ne isoimmat asiat on, missä on vähän jääty jälkeen. Näin se varmasti on, ja kyllähän suomalaisetkin täytyy olla kansainvälisissä kisoissa iskussa, kun vastassa on Lamisha Pyyn ja Erik Frenzelin kaltaisia urheilijoita. You've described Kuusamo like this. It's always cold, always dark, and always windy. So how do you like it here? Yeah, I like it. I think when you are here, you know, the winter starts, and it's yeah, for us athletes, really special. And what do you say? It's cold, windy, and yeah, you have snow, and that's the start, and that's the special of Kuusamo. And yeah, when you come as young athlete here, you are mostly a little bit scared. J'ai essayé de faire la même chose que l'année dernière parce que ça avait plutôt bien marché, mais j'ai essayé de faire plus de qualité au tremplin, faire peut-être moins de sauts, mais avoir toujours une qualité de saut qui est très haute. Comme ça, l'hiver, j'ai déjà un saut de base qui est bon. Aujourd'hui, tu es connu en France. Tu es l'homme de l'année, Lacoste, tu travailles avec Gillette, etc. Mais est-ce que tu peux concentrer sur le sport? C'est vrai que ces derniers temps, les deux derniers mois, ça a été un peu difficile. En fait, depuis l'annonce que je sois porte-drapeau de l'équipe de France olympique, donc c'est surtout ça, ça a changé beaucoup de choses. Et puis j'ai travaillé avec Gillette, avec plein de marques. Et du coup, ces derniers temps, il y avait beaucoup de médias et beaucoup d'attention autour de moi. Mais maintenant que la saison a commencé, je suis à fond concentré sur le sport. Niin ainakin henkilökohtaisissa kisoissa varmasti tuon kaksikon kamppailuja voimme vesikielellä odottaa. Mutta jos tästä joukkuekilpailusta puhutaan, niin mitkä ovat ne ennakkosuosikit, joita nostat esille? No totta kai Norja on se suuri ennakkosuosikki. Heillä eilen 4-6 joukossa tuossa henkilökohtaisessa kilpailussa, niin ei kai siinä kahta kysymystä, kuka suosikki on. Sitten Saksa, Japani, siinä varmaan se kärki kolmikko. Toki siellä on sitten hyviä hyppymaita, niin kuin Itävalta, Ranska, jopa yllättäen voisi olla vaikka Venäjä. No niin, siinä on hyviä tärppejä vaikka vedonlyöjille. En tiedä, ehtiikö enää laittaa lappua sisään. Tuskin ehtii, mutta voin tästä vaikka kotona pelata kahvikupista tai jotain. Mutta tästä laitetaan pikkuhiljaa selostamoon. Siellä Hannu-Pekka Hänninen on viritellyt äänensä varmasti valmiiksi ja Mikael Oivu ruotsin kielessä puolella. Aamun viritykset on suoritettu ja kuten kuva kertoo, yleisöä ei ole hirveän paljon tullut tänne mäkipaikalle seuraamaan tätä yhdistetyn joukkuekilpailua, joka siis siirtyi eilispäivältä tälle päivälle ja sitä myöten myös koko lähtölista, nimittäin nyt hyppyjärjestys on tämänhetkinen maailmankapin maitten välinen tilanne, mikä tarkoittaa sitä, että Norja on ykkönen, Saksa kakkonen, Japani kolmas, Ranska 4 ja niin edelleen, eli käännetyssä järjestyksessä, siinä järjestyksessä hypätään, joten Norja on kussakin hyppyryhmässä aina viimeisenä, aina tuonne kolmanteen ryhmään asti, ja sitten se viimeinen ryhmä hyppää mäen sen hetkisessä tilanteessa, eli silloin kun 13 maata on mukana, 13 oleva maa, ja sen hyppääjä ensimmäisenä ja juuri sillä hetkellä kärjessä oleva hyppääjä ja maa sitten viimeisenä. Eli viimeinen ryhmä käännetään sitten sen hetkiseen paremmuusjärjestykseen. Näin mennään. Jyri Pelkonen on ollut ahkerasti tuolla ulkona koko ajan näiden mäkikilpailujen aikana ja raportoi juuri hetki sitten tuolta mäeltä, että vaikeat olot ovat juuri tällä hetkellä, koska tuota solaa pitkin mäen takaa tulee kuitenkin takatuulta, joka on sellaiset 5 metriä sekunnissa, mikä tekee juuri tällä hetkellä hyppäämisen erittäin vaikeaksi ja jopa mahdottomaksi, eli siellä kilpailija juuri tällä hetkellä puomilla ei ole, mutta nuo lehtipuhaltimet ovat käytössä, eli hienoisesti taivaalta tulee lunta. Suomen joukkue hyppää järjestyksessä Ilkka Herola, Mikke Leinonen, Arttu Mäkiaho ja Janne Ryynänen, eli Eetu Vähäsöyrinki, kuten Petter Kukkonen eilen jo mainitsi, on sairastunut pieneen flunssaan ja näin Mäkiaho ottaa sitten Vähäsöyringin paikan.
Kuten Tommi jo totesi tuolla, niin Norjahan tässä on ehdottomasti ykkössuosikki, nimittäin tämä joukkuekilpailu on luonteeltaan sellainen, että se painottuu tuolle hiihtopuolelle, ja kun eilen hiihto-osuudella Kokslien oli nopein, Krobak oli toiseksi nopein, ja sitten Krug kuudenneksi nopein, eli norjalaiset hiihtävät vahvaa vauhtia ja mäkihyppykin sujuu, niin ei ole mikään ihme, etteikö Norja nyt tässä olisi suurin suosikki. Mäkiosuudenhan perjantain varakilpailussa voitti Venäjän Klimov. Sitten Norjan Klemetsen oli kakkonen, Denifol kolmas, Frenzel neljäs, joka sitten voitti koko henkilökohtaisen kilpailun eilen. Siinäkin tietysti norjalaisilla ihan hyvä panos. Suomalaisista Ryynänen oli mäkiosuuden 18 ja Herola 29, mutta sitten tuo Herolan erinomainen hiihto, hän oli eilen hiihtoladulla 11 nopein ja hiihti lähes samaa vauhtia kuin Jason Lamy Chapuis, joka oli 10 nopein. Lamy Chapuis käytti aikaa 27 minuuttia 23 sekuntia tuohon kympin lenkkiin ja Herola 27 minuuttia 25 sekuntia, joten jos Herola olisi hypännyt tuohon eiliseen henkilökohtaiseen kilpailuun sen kaltaisen hypyn kuin tänään tässä koekierroksella 130 metriä, niin aivan varmasti Herola olisi ollut 10 joukossa. Aivan varmasti, jopa ihan siellä lähellä 5 sakkia, että kyllä se hiihto oli jo nyt semmoista, että sitä kehtaa täällä näissäkin piireissä näyttää. Tuossa ykkösryhmässä, jossa Herola hyppää, siinä Wilhelm Denifel hyppäsi 131,5 metriä, eli siis 1,5 metriä pidemmälle kuin Herola. Ja sitten Taihei Kato, joka epäonnistui täydellisesti tuossa varakilpailun mäkiosuudella, oli siinä vasta 43, mutta hiihtoladulla eilen 7. nopein. Hän hyppäsi myös erinomaisesti tässä koekierroksella 9 jälkeen 133 metriä. Mutta Norjan Magnus Krug peräti 135 metriä, eli paras hyppy siinä ryhmässä, joten norjalaisilla hyvät asemat. Tosin sitten Jörgen Krobak hyppäsi tuossa kakkosryhmässä vain 82 metriä, ja siinä Suomen Mikke Leinonenkin ihan mukava hyppy, 124,5 metriä. Nämä siis koekierroksen hyppyjä. Mutta nyt näyttää siltä, että päästään varsinaiseen kilpailuun. Ja sen aloittaa Viron joukkue ja Kyle Piho. Hän ei päässyt mäkiosuudelta eilispäivän henkilökohtaiseen kilpailuun. Oli nyt vasta 71. mäkiosuudella. Hyppäsi koekierroksella puomilta 12,97 metriä. Nyt kilpailu käynnistyy puomilta 15 ja kumpuun jää virolaishyppääjä? Joo, nyt on, jos on aikaisemminkin tässä lähetyksessä kerrottu, että tässä mäessä näissä olosuhteissa nämä erot tulee kasvamaan erittäin suuriksi, niin nyt on kyllä todella ne olosuhteet, missä nämä erot kasvaa. Nyt kun tuolla pääsee vähän vielä tuon verkon läpi tulemaan tuota takavirtausta tuohon kummulle, niin siinä ne tekniikkavirheet sitten moninkertaistuu. Ja tietysti Kailo on näistä Viron miehistä ehkä se kaikkein heikoin lenkki. Lyhyt hyppyjä vai 52,6 pinnaa. Sitten Italian Armin Bauer. Hänelläkin hyvä hyppy, kohtuullinen hyppy tuossa koekierroksella 110,5 metriä. Nyt Bauer mittauttaa 92,5 metriä. Bauer ei myöskään päässyt yhdistetyn mäkiosuudelta itse henkilökohtaiseen kilpailuun. Oli mäkiosuuden 63, kun 50 parasta karsittiin siinä varakilpailussa hiihto-osuudelle. Ja sitten Tino Edelman maailmankapin edelliskauden 10 joukosta vielä siihen mukaan, mutta Edelmanin suoritus oli heikko, hän oli viimeinen eilispäivän kilpailussa. Todd Ludwig jäi juuri hiihto-osuuden ulkopuolelle. Eilen oli vasta 53. mäkiosuudella, eikä Ludwigin hyppy näytä vieläkään olevan ihan uomissaan, 115,5 metriä koekierroksella. Ja nyt Ludwigin hyppy kantaa vain 92 metriä. Tämä kaikki kertoo siitä, kun näitä tuulihyvityksiäkin Ludwigille tulee 16,6 pinnaa, että tuo takatuuli on aika viheliäinen. Takatuuli on paha ja tietysti
kun tuolla tornissa varmasti tuulee mahdottoman paljon tällä hetkellä ja Ludvigillakin tuo alkaa vähän ikä jo painaa, mutta alkaa myöskin sitten tämä tekniikkahomma on aika pielessä, niin vähän semmoinen varovaisen oloinen koko suoritus. Andrzej Kasienica, Puola. Hän oli pykälää parempi varakilpailun mäkiosuudella kuin Ludvig 52. Eli ei hänkään päässyt mukaan hiihto-osuudelle. Hyppäsi koekierroksella 101,5 metriä. Ja nyt yhtä lyhyitä hyppyjä kuin edellä nähdyt. 15 puolta arvostellut tuomareilta ja 91 metriä on puolalaisen hypyn mitta. 12,9 pistettä tulee tuulihyvitystä. Ja 15,5 kertaa kerran 16 arvostelu tuomareilta. Martin Röningen, Pavel Vasiljev, Kazimier Bafia, Pierre Morel ja Mika Jukkara ovat tänään siinä järjestyksessä tuomaritornissa, eli ovat olleet tuomarina, arvostelutuomareina kaikissa mäkikilpailuissa. Venäjän Ivan Panin oli 21. eilisessä yhdistetyn kilpailussa ja nyt nähdään jo sitten ihan kunnon hyppy mäkiosuudella. Venäläinen oli 15 ja hyppää nyt ylivoimaiseen ykköstilaan Venäjän joukkueen 126 metriä peräti. Ja takapuhurikin hieman laantunut, 6,5 pinnaa tulee tuosta takatuulesta hänelle hyvitystä. No ylivoimaisesti paras hyppy noin teknisesti ja sitten vielä kun tulee selkeästi lievempää myötätuuleen, niin silloin tuo hyppy lentää ja nämä erot tulee kyllä valtavan suuriksi. Ykköspaikka Venäjälle ja kun siellä on sitten mahtimies mäessä viimeisenä eli Klimov, niin voi olla, että Venäjä on aika korkealla mäkiosuuden jälkeen. Tomas Slavik hyppäsi koekierroksella 1,5 metriä pidemmälle kuin Panin, eli 123 metriä, mutta nyt hän jää vain 108,5 metriin, eli ilman muuta Tšekin tasavallan joukkueelle pettymys. Slavik oli eilen vasta 42. Tšekki menee tässä vaiheessa kakkoseksi 35 sekunnin päähän Venäjän joukkueesta. Ja sitten Yhdysvallat, Puola, Italia, Viro. Ja nyt sitten Ilkka Herrolan vuoro. Eilen komeasti 13 ja hiihto-osuudella 11 epäonnistui tuossa varakilpailussa, mutta nyt hyppää näihin oloihin ihan mukavasti 130 metriä koekierroksella ja nyt 122,5 metriä. Tämä on ihan hyvä hyppy näihin oloihin. Ihan hyvä hyppy on, kyllä ei siinä mitään. Tietysti nälkä kasvaa syödessä ja tuossa nähdään, että vähän tarkemmalla toi ponnistuksen tekeminen on kuin mitä se oli muun muassa sillä koekierroksella. Siitä johtuen niin vähän ylävartalo pääsee nousemaan. Pieniä semmoisia teknisiä viilauksia, mutta hyvä suoritus. Saatiin hyvä startti tähän. Ei tullut sitä semmoista limpoa niin kuin tuossa jo useilla joukkueilla. Suomi menee kakkoseksi 9 sekunnin päähän Venäjän joukkueesta. Suomi kakkosena, siis Tšekki kolmantena. Ja nyt sitten Slovenian Gaspar Berlot. Lyhyeksi jää Berlotinkin hyppy, alle 110 metrinen. Koekierroksella 109 metriä ja eilisen kilpailun 47. Berlot oli viimeistä edellinen mäkiosuudella eilen, mutta ehkä tämä slovenialaisille on ihan tyydyttävä hyppy 111,5 metriä. Vielä ovat jäljellä Itävalta, Ranska, Japani, Saksa ja Norja. Ja Wilhelm Denifl seuraavaksi vuoroon. Slovenia menee kolmanneksi. 1,5 minuuttia ja 2 sekuntia vielä siihen päälle eroa Venäjään. Wilhelm Denifl eilisen 11 oli mäkiosuudella siinä varakilpailussa kolmantena, joten Denifl tunnettu hyvänä mäkimiehenä yhdistetyn puolella. Pientä vippausta siellä hänelläkin näiden tuuliolojen vuoksi ja kun koekierroksella hyppykantoista 31,5 metriä, niin Herolan hyppy nousee jälleen arvoonsa. Denifl hyppää 119,5 metriä, eli 3 metriä vähemmän kuin Herola. Saatoin sinne 3 metriä tuossa tuulikompensaatiossa takaisin, että menee hyvin sieltä tasoihin Suomen kanssa.
Itävalta menee kompensaatioiden avulla kakkoseksi ja 2 sekuntia on nyt Itävallan ja Suomen välinen ero ja Itävalta siis 7 sekunnin päässä Venäjän joukkueesta. Sebastian Lagroix eilisen kilpailun 16 hiihtoajoissa 10 joukossa, mutta mäkiosuudella suht heikko suoritus. Eikä se nytkään ole ihan päivän parhaita. Alle 110 metrinen on tämä Lagroixin hyppy. Koekierroksella peräti 125,5 metriä, nyt vain 108 metriä. Ja kun koekierros käytiin tässä ryhmässä puomilta 12 ja nyt hypätään puomilta 15, niin se kertoo näistä tuulioloista. Kyllä vaan. Yli 3 kilometriä kovemmilla vauhdilla tullaan nyt, kun aikaisemmin tässä yhdistetyn kilpailijat ovat tulleet, kun tuuli on ollut vastainen ja tuntuu, että vieläkään sitä ei sitä vauhtia liikaa ole. Tai he katoo seuraavaksi puomille. Kato oli hyvä hiihdossa. Petrasi mäen 43. sieltä itsensä 18. kun oli 10 joukossa hiihtovaudeissa. Ja näin kato jo ilmassa korkealta lähtee tulemaan ja vie hyppynsä pitkälle yli 120 metrin. 133 metriä koekierroksella, eli tuo katon epäonnistuminen varakilpailussa on nyt sitten korjattu. Peräti 125 metriä kantaa japanilaisen hyppy ja siihen tulee tuulihyvitystä vain 1,8%. No, ihan menee siihen samoihin lukemiin kuin mitä meidän Ilkka hyppäsi, eli hyvin tasasta on tällä hetkellä siinä kärjessä. Japani ja Itävalta tasa aika, jos lähdetään näillä lukemin hiihtoladulla. Sitten Manuel Faist, 41. eilispäivän kilpailussa, mutta nythän Faist näyttää, mistä kaikesta hänet on rakennettu. 129,5 metriä kantaa hyppy, joten pisin hyppy tähän ryhmään. Faist epäonnistui varakilpailu mäkiosuudella, oli vasta 34. hiihtovauhtikin oli jälkijoukoissa, joten sijoitus eilispäivän kilpailussa vasta 41. Mutta nyt siis 129,5 metriä. Tämä oli kyllä Saksalle täydellinen avaus, että vielä kun he saavat tuo Kirchheisen niin jollain tapaa tuolta väestä alas, niin alkaa olla hyvät asetelmat lähettäessä hiihtoon. Ja sitten Norja Magnus Krook tulee tornista alas. Krook oli 12. varakilpailu mäkiosuudella. Tässä se näkyy nyt sitten. Norjalaiset ovat aivan pitelemättömiä. Eilen siis Frenzelin jälkeen Grobak, Krook, Coxlien 2., 3. ja 4. ja Klemetsenkin vielä 6., joten Norja avaa pelin tässä ensimmäisessä ryhmässä heti täydellisesti. 145 metriä, eli sinne 3 metriä yli HS-pisteen. Kyllä, ja ensimmäinen hyppäjä, joka saa vastatuulen tuohon omaan hyppyynsä. Ja nyt kun tuota vauhtia on reippaasti enemmän kuin aikaisemmin ja sattuu tämmöinen vastatuulikeli, niin silloin myöskin se hyöty hyvällä hyppääjällä on just tämmöinen, mitä nyt nähdään. Että totta kai hyppy on erittäin hyvä ja hän varmasti oli tämän ensimmäisen ryhmän paras hyppääjä, mutta siitäkin huolimatta niin nämä erot kasvaa karvittava todella isoiksi. Nick Huber on Norjan mäkivalmentaja, itävaltalainen valmentaja ja saanut kyllä hyvän iskuun nyt olympiavuonna nämä, tai olympiakaudella nämä omat hyppäjänsä. Ja nyt tulevat sitten tulokset. Norja on 19 sekuntia karussa, Saksaa sitten Venäjä, Japani, Itävalta ja Suomi. Aika tasainen porukka aina siitä Venäjästä Suomeen asti. No niin, Ilkka, millainen tuo mäki oli nyt tänään hypätä? No vähän tyhjä oloinen oli kyllä, että aika niinku säikähi ja itsekin tässä kummulla, että meneeköhän tämä nyt mihinkään, mutta onneksi sai ton verran venytettyä. Sitä vaikea sanoa hypystä niinku mitään, että minkälainen se oli. Valmentaja näytti olevan tyytyväinen, että kai se nyt ihan kohtuullinen oli sitten. Siellä on Mikke Leinosella aika hyvä tulla nyt. No joo, ihan hyvä paikka tuossa on, että erot on näköjään aika isoja kuitenkin loppujen lopuksi, että toivottavasti vielä kasvaa tuosta meidän eduksi. Kiitos. Kiitos. Tahti vähän hätäisesti liikkeelle. Puomi pudotetaan nyt pykälään 14, kun kakkosryhmä tulee. Tämä ryhmä hyppäsi puomilta 13 koekierroksen hypyt ja Karl August Tiirmaa, joka on
erinomainen mäkimies hyppäsi 131,5 metriä. Se oli pisin tämän ryhmän koekierroksen hypyistä. Kirma oli eilen 36. henkilökohtaisessa kilpailussa. Mutta nyt jää 120 metrin heikommalle puolelle. Todellakin Tirmaa kuudes mäkiosuudella siinä varakilpailussa ja nyt vain 116,5 metriä, joten Viron joukkue ei ihan päässyt tässä omalle tasolleen. Ehdottomasti parempaa kyllä odotettiin Tirmalta, että oliko sitten tuolla vähän, alku näytti todella tyhjältä hänenkin kohdallaan tuolla ja suksi jäi roikkumaan. Italian Lucas Rundaldir oli vasta 72. mäkiosuudella varakilpailussa eikä päässyt hiihtoladulle, kun 50 parasta päästettiin matkaan. Koekierroksella 95 metriä, nyt hieman paremmin 98 metriä, mutta ei tämäkään mikään loistosuoritus. Lucas Rundaldir ja Alessandro Pittin hän ovat olleet ihan tuolla maailmankapin huipulla ja Pittinkin arvokisa mitallisti sekä olympialaisissa että maailmanmestaruuskisoissa, mutta nyt tämä kauden alku näyttää kyllä pahalta. Viva la vita! Bildemong diskattiin mäkiosuudella siinä varakilpailussa, joka eilen tuli voimaan, joten Demongilla ei ollut asiaa ladulle. Vaikka diskattiinkin, hyppäsi aika lyhyen hypyn siinä varakilpailussa ja koekierroksella 102,5 metriä. Ja aika levottoman oloinen oli myös tämä varsinainen kilpailusuoritus, tänään 111,5 metriä. Vähän sama tapa kuin Italian joukkueen, niin kyllä USA-joukkueen hyppääminen on umpisurkeita tällä hetkellä. Että siinä on kyllä hirvittävästi tekemistä valmentajille. Hetkeksi aikaa Yhdysvallat ottaa tuon kärkipaikan. Sitten vuoroon Puolan Pavel Slowiok. Hän oli 69. varakilpailussa eikä hänkään päässyt eilispäivän hiihto-osuudelle mukaan, mutta nyt Slowiok näyttää, että kyllähän hypätä osaa, kun tarvitaan 119,5 metriä koekierroksella ja nyt peräti 132 metriä. Ja ilman muuta iloiset tuuletukset montun pohjalla. Eli hetkellinen epäonnistuminen Slowiokille tuossa varakilpailussa. Siinä jo vastaisia virtauksia. Tuuli on kääntynyt sen verran tuolla Kuummulla, että 5,3 pistettä lähti yhteispisteestä pois. Eli nyt on menty miinuksen puolelle, kun tuuli on kääntynyt vastaiseksi hyppäjille. Ernest Jahin Venäjä seuraavaksi ja venäläiset ovat osoittaneet olevansa erinomaisessa hyppykunnossa. Jahin oli vasta 53. varakilpailu mäkiosuudella eikä hänkään päässyt mukaan hiihtoladulle. Ja nyt 125 metriä, metrin vähemmän kuin koekierroksella, eli venäläisten asemat kahden hyppäjän jälkeen ihan mukavat ja varmasti vielä sitten Jevgeni Klimovin jälkeen entistä paremmat, ellei Klimov nyt sitten jostain syystä epäonnistunut. Joka tapauksessa Venäjä taistelee tässä mäkiosuuden kärkitiloista. Aleš Vodzedalek, tšekki, seuraavaksi vuoroon. Hän oli 41. mäkiosuudella ja yhteistuloksissa eilen 43. Ja hänkin hyppää mainiosti. Pieni horjahdus tuossa alastulossa koekierroksella, josta 29,5 metriä. Ja nyt peräti 134,5 metriä. Ja siinäkin vastaisia virtauksia, kun miinusmerkkinen tuuli piste 1,4 pistettä vähennetään yhteispisteistä, jotka vievät sekin tässä vaiheessa kakkostilalle. Venäjä ykkösenä 243,7 pinnaa ja tšekki 12 sekunnin päässä, Puola 55 sekunnin päässä. Ja nyt toivotaan, että Mikki Leinonen onnistuisi
koekierroksen tapaan. Hän hyppäsi 124,5 metriä. Hänkin oli varakilpailu 56 eikä päässyt hiihtoladulle. Sieltä Leinonen lähtee ylikkänäköisesti tuo ja tuo yli 125 metriä, joten jopa pieni parannus tuohon koekierroksen mittaan 126,5 metriä, eli kahden hyppäjän jälkeen Suomikin erinomaisissa asemissa. Joo, Mikko tekee nyt ihan hyvän suorituksen tähän. Hänellä on ollut vähän tässä kilpailutilanteessa vaikeuksia aina saada sitä normisuoritusta sieltä esiin. Ja nyt kuitenkin tämä hyppy tulee jo lievään myötätuuleen, eli se nostaa tätä hyppyarvoa kyllä vielä entisestään. Ja Suomi menee kärkipaikalle. Ja hiihtoajoiksi muutettuna Venäjä on nyt sekunnin Suomea perässä. Seuraava hyppääjä on Mitja Oranic. Siellä 62 mäkiosuudella varakilpailussa, ei siis päässyt hiihto-osuudelle ollenkaan, ei ollut eilen ladulla. Näin Oranic tulee aivan siinä pintoja pitkin ja hyppy jää lyhyeksi. Koekierroksella vielä 118 metriä, mutta nyt hyppy jää lyhyemmäksi. 14,5-14 arvostelutuomareiden pinnat ja 104 metriä vain. Joten Slovenia ei ole nyt ihan kärkitiloilla viides sija tässä vaiheessa ja minuutti 11 sekuntia eroa kärkeen. Tähän vastaa yhtä minuuttia sitten hiihtoajoissa tässä joukkuekilpailussa ja siitä on moneen kertaan puhuttu, että tämä mäkiosuus ei kyllä ole painottuneena tässä kahden lajin kilpailussa tarpeeksi. Näin tulee sitten Bernhard Gruber, vahva mäkimies hänkin, mutta ei ole Gruberkaan ihan parhaiten päivien kunnossa mäessä. Hän oli varakilpailun 20. mäkiosuudella ja lopputuloksissa 20. ja nyt 124,5 metriä. 9 metrillä kuitenkin parannusta tuohon koekierroksen hyppyyn. Joo, ei ole missään nimessä siinä parhaassa kunnossaan. Hän on ollut kuitenkin aivan niitä kärkipäähyppäjiä täällä yhdistetyn puolella. Nyt suurin piirtein semmoinen Mikke Leinosen tasoinen hyppy. Itävalta menee tasoihin Suomen kanssa hiihtoajoiksi muutettuna 30 paremmat pisteet. Mutta nyt sitten näin Ranskan Maxim Lahört, joka epäonnistui myös varakilpailun mäkiosuudella ja siihen 120 metriin suurin piirtein tuollainen hätäinen alastulo. puoli metriä pidempi hyppy kuin koekierroksella. Ja Lahört, velipoika siellä, Jerome, taivastelee hieman tätä hyppyä, mutta Ranska on viidentenä 39 sekunnin päässä Itävallan joukkueesta. Sitten Japani. Yoshito Watabe tulee vuoroon. Yoshito oli eilen 19. Henkilökohtaisessa kilpailussa hyppäsi tuollaisen Lahörtin tapaisen koekierroksen hypyn, mutta nyt tullaan pitkälle. Yoshito Watabe näyttää, että hän on mäkimiehistä yksi parhaita ja 144,5 metriä peräti kilpailun toiseksi pisin hyppy, se 145 metriä hän nähtiin Magnus Krookin hyppäämänä. Tämä Japanin joukkueelle tärkeä. He on kyllä joukkue, joka pystyy taistelemaan, jos ei nyt ihan Norjan kanssa, niin ainakin siitä kakkossijasta. Japanin yhteispisteet 266,3 kahden hyppääjän jälkeen ja reilu johto Itävaltaan 29 sekuntia ja Suomeen 30 sekuntia. Sitten Björn Kirkaisen, joka on hypännyt aika huonosti tässä koko viikonvaihteen, eikä tämäkään Kirkaisen hyppy ole mikään loistokas, mutta on se näihin hänen esityksiinsä nähden nyt ihan tyydyttävää luokkaa 117,5 metriä. On ehdottomasti parhaita hyppyjä täällä ja pystyy tässä joukkuekisassa nyt venymään. Et vaikka tuo ponnistus menee aivan valtavasti, se on 5 metriä myöhäisellä, niin siitä huolimatta pystyy tuomaan sen jonkunnäköisiin mittoihin. 117,5 metriä ja
Saksan yhteispisteet vievät joukkueen viidennelle tilalle 35 sekunnin päähän Japanin joukkueesta. Sitten Jörgen Grobak 22. mäkiosuudella varakilpailussa, mutta hiihtovauhti toiseksi parasta Kokslienin jälkeen ja kakkostila eilispäivän kilpailussa, ja tämäkin hyppy on komea. Norja kasvattaa etumatkaansa jonkin verran, 130 metriä kantaa tämä hyppy. 17,5 arvostelutuomareita, ja Kokslien tietysti katselee siellä tyytyväisenä. Hän on vuorossa seuraavaksi kolmosryhmässä Norjan joukkueesta, ja Grobak onnistuu hienosti. Vain 82 metriä koekierroksella ja nyt 130 metriä, ja Norja menee ykköseksi 15 sekunnin eron turvin Japaniin. Kyllä on. Tulee vähän mieleen, että kun kulkee, niin kulkee. Kyllä nämä niin kuin keskitason norjalaiset hyppäjätkin on nyt pystynyt nostamaan profiilia, ja siihen suuri syy on varmasti se eilinen kilpailu ja siitä tullut hieno tulos. Norja siis ykkösenä ja Suomi hienosti neljäntenä 45 sekunnin päässä johtavasta Norjasta. Siinä välissä Japani ja Itävalta ja Venäjä tasoissa Suomen kanssa. Mikke Leinonen, sanoit aikaisemmin, että tuo hyppy, hyvä hyppy pitää saada siirrettyä kisaan, niin nyt se tuli. No joo, nyt se tuli tähän kisaan, että ihan hyvän suorituksen tuohon sai, että vielä henkilökohtaisesti jäi puuttumaan, että siellä se meni ihan penkialle sitten, mutta onneksi tähän näin, niin hyvä hyppy sitten saatiin. Miten tuo tuuli, tuliko se nyt takaa? Mistä minä tiedän, en mä katsonut. Ihan hyvän tuntunen se oli. Sillä ei ole väliä, kunhan lennetään. No se on pääasia. Kiitos. Kiitti. Nick Huber, itävaltalaisvalmentaja, mäkipuolella Norjan joukkueessa tuulettelee siellä myös. Hän on saanut norjalaiset nyt hyvään mäkikuntoon, ja kun hiihto on vieläkin parempaa, niin kyllä on olympiatalvi alkanut Norjalta täällä Rukalla mainiosti. Viron kolmas edustaja on Christian Ilves. Hän oli eilispäivän kilpailun 45. Mäkiosuudella ihan tuolla puolivälissä mukavasti ja koekierroksella 124 metriä. Ilves näin liitelee sinne 130 metrin kohdalle, joten Ilves suoriutuu tästä mäkiosuudesta hyvin paperein 129,5 metriä. Tampet Pikor valmentajana siellä tornissa katselee suojattien esitystä. Hyvä hyppy, lähes 130 metrinen ja hetkellisesti Viro kärkeen. Alessandro Pittin Italia tulee nyt vuoroon vasta 68. tuossa varakilpailussa, eikä Pittin päässyt hiihto-osuudelle. Pittinhän tiedetään vahvaksi hiihtäjäksi. Aika pystyssä laahatena tulee jälleen Alessandro Pittin mäkeä alas ja se vie heti metrejä kosolti tuosta hypystä 100,5 metriä vai. Jatkaa samaa tasoa kuin mitä suoritukset on ollut tähänkin asti, eli paljon treeniä vielä pitää tehdä, että aletaan päästä niille mitoille, missä hän oli pari kautta sitten ennen loukkaantumista. Italia vasta kahdeksantena nyt kolmen hyppäjän jälkeen. Sitten Yhdysvaltain Brian Fletcher. Taylor Fletcher on sitten viimeisessä ryhmässä, eli velipojat tässä puolet Yhdysvaltain joukkueesta, ja aivan väärään suuntaan lähtee tuo Fletcherin hyppy, siinä sukset lähtevät alaspäin ja lyhyt hyppy jälleen, ei ole todellakaan nyt hyppy huomissaan Yhdysvaltain joukkueella. Yleensähän he ovat lähteneet ennen joulua sitten takaisin Yhdysvaltain puolelle ja siellä valmistautuneet arvokisoihin, ja jostain se hyppy Demongille ja Lodvikille ja Fletcherillekin on aina sitten löytynyt. ...96,5 metriä siis hypyn mitta, ja Yhdysvallat tässä vaiheessa 50 sekunnin päähän. Numero 4,
Puolan Adam Sislar tulee vuoroon. Sislar hyppäsi koekierroksella 91 metriä, mutta tämä ryhmä hyppäsi sitten sellaisiin tuulioloihin, että tämän ryhmän aikana koekierros keskeytettiin. Viimeinen mies oli Christoph Bieler, joka tuli tornista alas, ja hänkin hyppäsi vain 78 metriä. Sislar 94 metriä. Siinä tulee 11 pistettä hyvää tuosta tuulihyvityksenä. Venäjän Nias Nabejev seuraavaksi vuoroon. Hän oli 48. uudistetun kilpailussa eilen. Näin Nabejev, joka on nyt sitten tämä heikoin lenkki Venäjän joukkueessa hyppypuolella, mutta ei tämäkään huono ole, 121 metriä. Kyllä menee, kyllä myöhästyy rajusti tuossa ponnistuksessaan, että olisi ollut varmasti aineksia vielä tuosta huikeasti parantaakin, mutta kun ei ehdi, niin ei ehdi. Puomi on kohdassa 12 myös tälle ryhmälle, joten tätä ryhmää voidaan hyvin verrata edelliseen kakkosryhmään. Kolmas ryhmä siis meneillään ja Arttu Mäkiaho on sitten suomalaisten hyppäjä tässä ryhmässä. Sekiltä puolestaan Miroslav Zvozák, joka epäonnistui yhdistetyn varakilpailussa. Oli vasta 47 mäkiosuuden jälkeen, mutta hyvä hiihto. Hän oli kolmanneksi nopein ladulla ja nousi lopputuloksissa sijalle 12 juuri Herolan edelle. Mutta vain 103,5 metriä on Zvozákin hyppy. Arttu Mäkiaho on sitten seuraavaksi tornissa ja hyppyvuorossa. Tšekki on 50 sekuntia tässä vaiheessa Venäjää jäljessä. Venäjä siis johtaa kilpailua. Petter Kukkosen merkistä Arttu Mäkiaho lähtee vain 80 metriä koekierroksella. Aika pystyy, lähtee tuolta hyppyripöydältä ja tekee parhaansa. Sinne 110 metrin viivoille Arttu Mäkiaho liitelee, eli 112 metriä tarkalleen, eli ihan mukava hyppy joka tapauksessa Mäkiaholta, kun varakilpailussa sijoitus oli 60-110 metrin hypyllä ja ei asiaa hiihtoladulle. Tiukka paikka oli tulla varmaan tähän joukkuekilpailuun ja siitä Kukkonenkin antaa sen näkyä, että hän on tyytyväinen tähän suoritukseen. Totta kai metriä siitä vähän jäi uupumaan, että oltaisiin päässyt tuohon Venäjän kantaan mukaan, mutta ei mitään, ihan hyvä. Hyvä suoritus ja onnittelut pojalle. Sitten Slovenian Matic Plasnik vuoroon. Lähtee hyökäten sinne hyppyripöydältä, mutta tuo onnistuneesti sitten hypyn lähelle 120 metriä, 118,5 metriä. Aika syöksy oli sieltä hyppyripöydältä. No joo, niin näytti tuossa vähän, että lähti syöksymään sieltä. Mutta siitäkin huolimatta niin sai ihan hyvin suksen mukaan ja vaikka tuo on tuo alku tyhjä, niin ei ollut mitään hätää. Vielä ovat Itävalta, Ranska, Japani, Saksa ja Norja hyppäämättä tämän kolmosryhmän hypyt ja siinä on Christoph Bieler vuorossa eilen 23. yhteistuloksessa mäkiosuudella 17, mutta Bieler on vahva mies. Varmasti kauden editessä myös mäkiosuudella ja näyttää myös tässä, että kyllähän taitaa nämä metkut 78 metriä koekierroksella ja nyt 129,5 metriä tämän hypyn mitta. Eli itävaltalainen hyppää Christian Ilveksen kanssa yhtä pitkän hypyn. No pikkuhiljaa alkaa saada tuosta hommasta kiinni. Ei vieläkään ole ihan sellaista, mihin hän parhaimmillaan pystyy, mutta on vahva täällä mäessä. Itävalta menee kärkeen ohi Venäjän, 14 sekuntia on heidän välinen ero ja Suomen ja Itävallan välinen ero tässä vaiheessa vain puoli minuuttia. Eli koko ajan korostuu tämä hiihdon merkitys tässä, kun mäkiosuudella ei yleensä
hirveän suuria ja nimenomaan ratkaisevia eroja tehdä. Mitä tekee François Bro, joka on erittäin hyvä mäkimies Ranskan joukkueessa, hyppää pitkälle sinne 129 metrin kohdille, saattaa olla jopa yli 130 metriä, kyllä 132 metriä, joten Bro, joka oli mäkiosuuden 10. yhdistetyn varakilpailussa ja lopputuloksissa 14, pitää hyvin Ranskan kärkitiloilla. Kaikilta arvostelut jaa 4x18, kerran 18,5. Ja tässä ei tullut muuten tuulivähennyksiä eikä hyvityksiä. Joo, se oli pyöreät nollat ja Suomi pysyy edelleen Ranska edellä. Kyllä, Ranska on sekunnin päässä, eli hyvä suoritus Brolta ja Mäkiholta. Sitten Hideaki Nagai 11 mäkiosuudella varakilpailussa lopputuloksissa 9. Ja Nagai tulee myös terävästi sinne 125 metrin viivalle. Eli Japanikin on tässä kilpailussa kärkiryhmässä tämänkin hypyn jälkeen. Ja tässä käydään siis yhdistetyt joukkuekilpailua, mäkiosuutta ja kolmannen osuuden piejat ovat 124,5 metriä on tuo Nakaen hyppy ja vie Japanin ykköstilalle. Tekee eilen kovan työn siellä takaa-ajavassa joukossa. Johti sitä pitkään, kunnes sitten hyytyi itse ja antoi muuten korjata hedelmät. Johannes Rutsek. Ei ihan paras päivä mäkkiosuudella varakilpailussa, mutta näyttää nyt, että kyllä hänkin on ihan tasaisessa kunnossa sekä hiidon että mäen osalta. Lähti sieltä 31 eiliseen hiihtokilpailuun, oli viidenneksi nopein ja yhteistuloksissa 8, joten ihan hyvä suoritus ja nytkin pitää Saksan kärki paikoilla 129 metriä peräti. Ja yksi mies vielä tässä ryhmässä jäljellä, hän on Mikko Kokslien. Saksa on 24 sekunnin päässä Japanin joukkueesta. Japani, Itävalta, Saksa. Ja nyt sitten Mikko Kokslien, jonka hyppyvire ei nyt ole ollut ihan paras mahdollinen 36. varakilpailussa, mutta hiihtovaudeissa ykkönen ja eilisen kilpailun neljäs Kokslien tulee ja täräyttää kyllä ihan hyvän hypyn ja tämä vielä korostaa Norjan asemaa 127,5 metriä, eli erinomainen suoritus Kokslienilta tuohon aikaisempaan nähtyyn torstaina ja perjantaina näissä mäkitouhuissa. 127,5 metriä on erinomainen suoritus Kokslienilta. Todella hyvä suoritus, ja täytyy kyllä sanoa, että näistä kärkimaista, joita tuonne kärkeen on odotettukin, niin yksikään hyppääjä ei ole epäonnistunut, että mikään joukkue ei ole kärsinyt tästä, ja se tietää sitä, että hiihdosta tulee entistäkin tasaisempi. Varmasti se, että tietysti norjalaiset on onnistuneet täydellisesti, niin takaa sen, että he saattaa siinä jo hyvästellä sitten lähdöstä kaikki. Kyllä, Norja menee ykköseksi jälleen, ja nyt on 19 sekuntia eroa Japaniin, ja erot eivät tässä nyt mäkiosuudella ole suuret. Japani, Itävalta, Saksa, Venäjä ja Suomi 1-0-6 jäljessä johtavaa Norjan joukkuetta. Arttu Mäkiaho, tuossa kommentit hypystä. No kyllä selkeästi parempaa mitä koekierroksella, että ihan niin kuin normaali treenisuoritus oli, että ihan hyvä latautuminen oli kyllä kilpailu. Miten hyvin ehdi keskittyä kilpailuun? No eilen tuli komennus joukkuemäkeen, tai joukkuekisa, että ei jo vuokattiin lähteä perjantaina, ja illalla tuli sitten komennus, että olisi joukkuekisassa, niin sitä sitten lähdettiin ajamaan neljä aikoihin kohti Rukkaa takaisin. Kiitos. Kiitoksia. Siihen nähden ihan hyvä suoritus Mäkiaholta. Ja joulupukin seurassa Norjan joukkueen vuorotellen norjalaiset siellä ovat käyneet. Eli ensin Kruu, sitten Krobak ja nyt Mikko Kokslien, joka puhuu tietysti suomea, kun äiti on suomalainen ja joulupukin kanssa voi keskustella ihan tällä meidän kotimaisella kielellä.
viimeinen ryhmä odottaa sitten vuoroaan ja siinä menee hieman aikaa. Nyt mennään siinä järjestyksessä, että Italia hyppää ensin, sitten Yhdysvallat, Puola, Viro, Slovenia, Tšekki, Ranska, Suomi, Venäjä, Saksa, Itävalta, Japani ja Norja viimeisenä. Eli Norjan asema tuossa nyt ei millään tavalla muuttunut. Käännetty paremmuusjärjestys siis tälle ryhmälle, viimeiselle ryhmälle. Norjalla on ankkurina Håvard Klemetsen, Saksalla Erik Frenzel, Japanilla Akito Watabe, Ranskalla Jason Lamy-Chapuis, Itävallalla Mario Stecher, Suomella tietysti Janne Ryynänen ja Venäjän joukkueella Yevgeni Klimov, mies, joka voitti tuon yhdistetyn varakilpailun mäkiosuuden, joka sitten eilen tuli myös voimaan. Klimov oli viimeistä edellinen hiihtovauhdeissa eilen ladulla ja sijoittuu 3.10. Sai siis vielä yhden maailmankapin pisteen. Sitten Italian Samuel Costa vuoroon. Costan hyppy on lyhyt. Costa oli eilispäivän kilpailussa 34. 94,5 metriä. Ja lopulliset pisteet Italialle 308,2. Ja ei vieläkään hyppääjällä. Italia ei nouse tässä vaiheessa 9. sijaa korkeammalle. Ja todennäköisesti siis Italia viimeisenä, kun me käytetään hiihto-osuudella. Sitten Yhdysvaltain joukkueen Taylor Fletcher. Hän jäi nipinapin ulos hiihto-osuudelta, kun oli varakilpailun mäkiosuuden 51. Ja nyt lyhyt hyppy, vain 99 metriä. Huomion kohdassa 10. Yhdysvaltain päävalmentajahan on Dave Jarrett, mutta ei sekään nyt tässä kohdassa auta Yhdysvaltain joukkuetta millään tavalla. Yhdysvallat 4 miehellä tässä vaiheessa 8. Odotetaan rauhallisesti koko tätä 13 hyppääjän ryhmää. Seuraava joukkue on Puola ja Sepan Kuczak, heidän ankkurihyppääjänsä, ja sen 110 metriin hän tulee. Oli varakilpailu mäkiosuuden 16 ja yhteistuloksessa 35, eli hiihto-osuudella hieman sijoitus vaipuu sitten, ja 111,5 metriä kantaa hänen hyppynsä. Janne Ryynänen siis Suomen joukkueen viimeinen mies tuolla tornissa. Puolan yhteispisteet 382. Nyt kun käytetään tuota puomia 10, niin on aika niin kun rajoilla nämä vauhdit, että jos tuo yhtäkkiä kääntys tuo nyt pieni vastainen virtaus taakse, niin sitten varmaan tulee kyllä kovastikin lyhyitä hyppyjä. Hanhenrik Piho vasta 71. yhdistetyn varakilpailussa, eikä hänelläkään ollut asiaa ladulle, 102 metriä. Pihohan oli nuorten maailmanmestaruuskisojen mitalisti alkuvuodesta, mutta nyt ei hyppy kulje, vain 102 metriä. Ja Viron yhteispisteet tästä mäkiosuudelta 370. Vastaisia virtauksia näkyisi olevan nyt 1,8 pistettä vähennettiin näistä yhteispisteistä Piholta. Marjan Jelenko on hyvä mäessä, hyvä hiihto-osuudella eilen, ja Jelenko näyttää, että taidot ovat tallella myös tämän päivän kilpailussa. Hän oli eilispäivän yhteistuloksissa 10. ja 13. silloin mäkiosuudella. Hyvin tasainen slovenialaiskilpailija, 128,5 metriä.
ostamaan kyllä osakkeita ja nousee aivan. Eli Jelenko on tuollainen Herolan tasoinen kilpailija, kun sai nyt myös mäkiosuudella hyvän suorituksen. Slovenia menee tässä vaiheessa tietysti neljällä kilpailijallaan yhteispisteessä ykköseksi 421,9 pinnaa. Kovat Klemetseen valmistautuu vielä siellä sitten tekemään tuon keltaisen johtajan liivin päälle. Pavel Suravin ei onnistunut mäkiosuudella varakilpailussa eikä onnistu myöskään. Tässä hän oli eilisen kilpailun 44. Ja 101,5 metriä vain tsekin joukkueen ankkurin hyppyyn mittaan. On myöskin menettänyt viime kaudesta rajusti tuota kuntoa ja on jo kokenut urheilija. ...36 vuotta ikä Pavel Suravilla, Dukla Liberecin edustaja. Tsekki menee yhteispinnoissa kakkoseksi, 402,3 pistettä ovat loppupisteet ja 26 sekuntia eroa Slovenian lopullisesti. Sitten Jason Lamy-Chapuy, eilisen kilpailun viides, ei ihan parasta Lamy-Chapuyta nähty eilispäivän hiihto-osuudella, eikä myöskään nähdä nyt ihan parasta Lamy-Chapuyta tällä mäkiosuudella. Ei nähdä, kyllä on pikkasen vaikeuksia täällä mäkirintamalla nyt Chapuylla. Aika rajusti menee myöhäiselle tuo ponnistus ja nyt tietysti tämä avaa sen mahdollisuuden, että siinä voisi Ryynäsen Janne onnistuessaan niin päästä sinne Ranskan tuntumaan jopa edelleen ja saada sitten sitä kautta hyvää hiihtoa. Jérôme Lahoit peittää kasvonsa tämän hypyn jälkeen. Vain 118,5 metriä ja Ranska joka tapauksessa ykköstilalle ja reilulla erolla Sloveniaan nähden 457,7 pistettä. Ja nyt sitten Janne Ryynänen mäkiosuuden 18. Varakilpailussa eilen 25. hiihto-osuuden jälkeen ja sieltä Ryynänen tulee, mutta jos kaikki muut edellä ovat onnistuneet hypyssään, niin Janne Ryynänen epäonnistuu. Sen näkee myös päävalmentaja Petter Kukkosen naamasta. Vain 102 metriä. Joo, siinä menee nyt Suomen hyvä vire sitten kerta heitolla vessanpöntöstä alas. Että en tiedä, oliko olosuhteissa sitten jotain vai mistä kiikasti, mutta oli kyllä kyllä valitettava suoritus nyt tähän paikkaan. Kyllä, ja kun Janne Ryynänen on yleensä ollut mäkiosuudella ihan tuolla kärjen tuntumassa kaikissa kilpailuissa, niin nyt todella iso pettymys Suomen joukkueelle. Suomi on 34 sekunnin päässä Ranskan joukkueesta. Ja sitten Jevgeni Klimov, Venäjän joukkueen ankkurina, ja sieltä leveässä asennossa sinne 130 metriin Klimov täräyttää. Ja tuo 139,5 metriä, jonka hän hyppäsi varakilpailussa, oli loistava näyttö hänen mäkitaidoistaan. Ja myös tämä 131,5 metrinen on hyvä hyppy, joten Venäjä pysyy aivan kärjessä ja kärjen tuntumassa tämänkin hypyn jälkeen. Ja oli hyvä suoritus ja edelleenkin, että vaikka alku oli tyhjä niin kuin Ryynäsen Jannellakin tuossa, niin siitä huolimatta tuolla lopussa saa niin kuin huikeasti jostain tajottua sitä energiaa, suksi käyttäytyy todella upeasti ja levynä on siinä suksien päällä ja upean näköistä. Sitten Erik Frenzel eilispäivänä voittaja, mäkiosuudellakin varakilpailussa neljäntenä ja hallitsi eilispäivän kilpailua mielimäärin. Ja Frenzel näyttää myös ihan tällainen rutiinisuoritus häneltä tässä mäessä. Ja Frenzelin hyppy on 125 metriä, eli se on 23 metriä pidempi kuin Janne Ryynäsen hyppy. Saksa menee 5 sekunnin päähän Venäjän joukkueesta. Nyt Ryynäsen kyllä pitäisi mennä joulupukilta kysymään vähän lahjatoiveita tulevaa kautta varten. Marjo Stecher, Itävalta, heidän joukkueensa ankkurina. Liikapintoja pitkin tulee Steckerkin, mutta yli 110 metrin reilusti
hänenkin hyppynsä tässä Itävallan ankkurina, 115,5 metriä. Eli tuo Ryynäsen hyppy oli ylivoimaisesti heikoin näistä kärkijoukkueen miehistä toistaiseksi. Ja kaksi ryhmää, kaksi joukkuetta vielä jäljellä. Eli Japanin Akitova Tape ja Huovat Klemetseen. Kolmannelle sijalle Itävalta yhteispisteet 474. Suomi viidentenä, mutta loppupisteessä seitsemäntenä, kun ilman vahinkoa sekä Japani että Norja menevät Suomen joukkueen ohi. Akitova Tabe nyt vuoroon eilispäivän kilpailun seitsemäs. Mäkiosuus ei mennyt ihan putkeen, mutta Akitova Tabekin näyttää, että kun joukkueen eteen tehdään töitä, niin siinä pitää sitten onnistua myös ankkurin, ja hänkin hyppää 124 metriä. Joo, vähän tähän viimeiseen ryhmään, niin olosuhteet pikkasen heikkeni, mutta siitä huolimatta nämä kärkihyppäjät tulee sinne 130 ja 120 välillä. Sinne minne Ryynäsenkin olisi pitänyt hypätä. Japani menee ykköseksi. 14 sekuntia eroa Japani ja Venäjän ladulle lähdössä. Japani nyt keulilla. Mutta Huovat Klemetseenin ei tarvitse nyt kummoistakaan hyppyä. Ei edes 120 metrin hyppyä hypätä. Ja Norja pitää ykköspaikan. Näin lähtee Klemetseen. Pieni horjahdus siinä alkuilmalennossa, mutta loppuun asti Huovat Klemetseen taitava mäkimies paineltaa. Ja sinne lähelle 130 metriä, joten hiihto-osuudelle lähdetään norjalaiskomennossa. Ja kun hiihto-osuuksilla norjalaiset tai hiihdossa norjalaiset ovat vahvoja, niin ei tässä paljon auta muiden kuin sinnitellä siinä norjalaisten perässä. Yksi ainoa suosikki tähän joukkuekilpailun voittajaksi kyllä Norja. 130 metriä tasan Huovat Klemetseenin hyppy. Hyvin odotettu tulos toki. Norja oli ehkä jopa kovempi kuin mitä etukäteen odotettiin tässä mäkiosuudella. Mutta kyllä siellä sen verran hyvästä puolen minuutin johdosta päästään liikenteeseen, että eipä tässä muilla sanomista juuri ole. Sitten Japani, Saksa käy kovaa kamppailua sitten kakkossijasta. Niin mielenkiintoista nähdä, millainen taktiikka sitten Norjalla on, laitetaanko hyvät, tai hyviähän kaikki ovat hiittämään, mutta ihan nämä kovimmat tykit tuohon kärkeen, Coxlien ja Krobak, jolloin muut jäävät kauaskin. Norjan yhteispisteet ovat 523,4 ja 28 sekuntia eroa Japaniin. Venäjä 42 sekunnin päässä, Saksa 48 sekuntia jäljessä. Itävalta 1.06, Ranska 1.28 ja Suomi 2 minuuttia 2 sekuntia jäljessä johtavaa Norjan joukkuetta. Ja ilman muuta täytyy sanoa, että tämä Janne Ryynäsen kilpailusuoritus 102 metriä mäki hypyssä oli suuri pettymys Suomen joukkueelle. Janne, tuo hyppy ei ollut ihan semmoinen varmasti mitä odotit. No ei ihan, että viisi lavaa tultiin alaspäin tuossa kilpailun aikana ja sitten toi lava oli aika lailla puhtaasti tuohon vastatuulelle niin kuin mitoitettu. Ja ei kyllä itse ainakaan tuntunut, että hirveitä vastaisia virtauksia olisi ollut siinä alla. Että tosi matalle jäi tuon kummun jälkeen ja eikä siinä oikein sitten pysty. Siinä mitä voit tehdä? Ei siinä hirveästi voi. Entä sitten muuten nuo hyppyolosuhteet tänään, niin minkälaiset ne oli? No ihan hyvä keli mun mielestä tuossa on, että se välillä vaihteli. Aluksi oli sitä takatuuta aika reilusti ja nyt se sitten kääntyi vähän, että alkoi olla vastatuuta. Mutta välillä siihen sitten tuli tuommoisia vähän huonompia. Että ei ihan. Onneksi pojat veti aika hyvin, että päässään tuosta kuitenkin taistelemaan ihan hyviltä paikoilta, mutta oma suoritus oli ihan pettymys. Niin, siellä on kuitenkin 4 osuutta ja tuota hiihto edessä, niin mitä uskot, minkälaiset erot pystytään kuromaan umpeen? No, tuossahan tätä tuloksia näyttäisi olevan seitsemäntenä, että se on ihan hyvin, jos siinä keikutaan, että se 8 joukko on se tavoite, se on aika kova tavoite, että ei kestä päästä porukkaa paljon ohi, että siihen varmaan.
Muutamia maita pystyy napsimaan kiinni. No joo, tuossa on vähän heikompia hiihtojoukkueita, ainakin tuo Venäjä näin niin kuin lähtökohtaisesti pitäisi olla vähän heikompi. Koitetaan saada sitä kiinni. Kiitos. Kiitos. Suomen Hiihtoliiton puheenjohtaja Jukka-Pekka Vuori tässä nyt eilen tuo kisa peruttiin, niin minkälainen prosessi käytännössä sen peruutetun kisan jälkeen oli? No siinä Hiihtoliiton edustajat, kansainvälinen hiihtoliitto ja sitten Infront, joka vastaa näistä kansainvälisistä markkinointioikeuksista, kokoontui heti sen jälkeen ja mietti, mitä asialle pitäisi tehdä. Ja nyt näyttäisi siltä, että olisimme löytämässä ratkaisu, jossa tämä peruuntunut kisa järjestetään joko Lahden tai Kuopion maailmancupin kilpailujen yhteydessä. Ja se olisi erittäin tärkeä asia tämän kokonaisuuden kannalta. Milloin tämmöinen päätös on mahdollisesti tulossa? No käytännössä eilen jo syntyi se tahtotila, eli se alustava päätös siitä, että kaikki kivet käännetään ja mä uskon, että nyt ihan lähiaikoina saadaan lopullinen varmistus tälle, että me voidaan siihen kisaohjelmaan tämä viedä ja mä oon erittäin tyytyväinen siitä. Mä haluankin kiittää sitä yhteistyötä, joka heti meillä löytyi ja heti otettiin tilanne haltuun niin sanotusti ja korjataan tämä vaihe, koska tämä taisi ollut taloudellisesti meille aika haastava tilanne. Niin, minkälaisia taloudellisia riskejä näihin sisältyy? Kyllä näihin maailmankap-osakilpailun peruuntumiseen sisältyy merkittäviä taloudellisia riskejä. Et kysymys on TV-rahasta ja niistä oikeuksista. Eli tämän tyyppisen kisan kokonaan peruuntuminen niin olisi aiheuttanut meille jo reilun 200 000 euron tulon menetykset. Ei sinänsä tappiot, vaan tulon menetykset. Siitä on kysymys. Mutta nyt sitten mä uskon, että tämä tilanne pystytään paikkaamaan ja päästään minimalisoimaan nämä tulon menetykset, jotka meille tässä sitten olivat syntymässä. Kumpi paikka on nyt, sanotaan se ykkösvaihtoehto, Lahti vai Kuopio? No mä en osaa ottaa siihen vielä kantaa, että siellä Lahdessahan hypätään myös joukkuemäki, että siellä se ohjelma on vähän tiiviimpi ja tiukempi, että se voi olla vähän haastavampi sitä laittaa, mutta mä uskon, että jompikumpi nyt näistä syntyy, että mulla ei ole omaa mitään mielipidettä siihen, että kumpi tahansa ja kunhan se järjestyy, niin mä olen siihen tyytyväinen. Kiitoksia. Kiitos. No se on hyvä, että saadaan joku järjestys myöskin tuohon ja päästään hyppäämään sitten mäkeä Suomessa oikein kunnolla, niin Hiihtoliiton taloudellekin se tekee tietysti nasu Petteriä, niin kuin eräs meidän ohjastamme toteaa usein näissä lähetyksissä. Mutta hei, nyt tähän yhdistetyn joukkuekilpailuun. Aika kaksijakoiset fiilikset on, koska alku oli suomalaisittain erittäin hyvä, mutta Ryynänen epäonnistui ja lähdetään purkamaan sitä vyyhtiä siitä, mikä siinä hypyssä meni pieleen. No kauhean vaikea tietysti sanoa tuolta selostuskopista käsin, että se mitä tuossa nyt näkee tuosta TV-ruudusta, niin vähän semmoisella lyhyelle matkalle se jää se ponnistus ja sitä kautta sitten, jos siinä sattui pikkasen heikommat tuuliolot tuohon Kummulle, niin se oli sitten vaan selviytymistaistelua siitä. Ei mä nyt usko, että se niinku huonoin rako tuossa välttämättä oli, että kyllä siellä vaikeuksia oli muillakin, mutta kyllä Jannen olisi pitänyt ehdottomasti päästä tuosta vielä se 15 metriä pitemmälle, niin oltaisiin oltu edes normaalitasolla. Niin tuosta kuvakulmasta ei harjaantunutkaan silmä oikein hirveästi ilmeisesti pysty sanomaan. No ei siitä hirveästi pysty, se tulee niin nopeasti tuosta ohi, mutta se kyllä tietysti suksen käyttäytymistä jotain pystyy arvioimaan, ja se on se, että se on ollut vähän myöhäisellä, ja sitten myöskin toi tuuliolot ei ihan parhaat mahdolliset. No se tarkoittaa sitä, että Suomi lähtee laadulle seitsemäntänä, ennen mäkiosuutta pidettiin realistisena 4-6, ja sanoit vielä aika yltioptimisesti, että jos 3 joukkoonkin pääsisi, se olisi hyvä suoritus. Herola, Leinonen, Mäkiaho, hyviä suorituksia, ennen kaikkea Herola, Leinonen. Miten arvioit heidän hyppyä tänään? No ihan sitä perushyppäämistä omalla tasollaan, niin se pitää olla. Ja Herola selkeästi näkee, että nyt on semmoinen itseluottamuksen boosti menolla ja se tietää hyvää jatkoa ajatellen. Leinonen on ollut ihan lahjakkaita, on siis erittäin lahjakas urheilija ja on niinku hakenut sitä murtautumista tuonne kansainväliselle tasolle. Vielä kisoissa ei oikein onnistumisia ole tullut. Nyt se semmoinen normaali suoritus tuli kilpailutilanteeseen, mutta ei se taas, jos yksi epäonnistuu, niin sillä hirveästi mitään tee. Mutta itseluottamuksen kannalta hänelle erittäin tärkeää. Ja Suomi lähtee siis laadulle seitsemäntenä, reilu 2 minuuttia kärjen takaa. Norja 1, Japani, Venäjä, Saksa. Tässä kun ajatellaan vielä lyhyesti näitä yhdistetyn miehiä, kun hypätään mäkiä kovemmilla vauhdilla verrattuna erikoismiehiin, nähdään, että siellä on huippunopeudet vaihtelevat 5-6 kilometriin kovempi vauhdit keulalla kuin erikoismiehillä. Eikö se tee itse asiassa teknisesti hyppäämistä vielä vaikeampaa, koska se ajoituksen löytäminen on entistä herkemmällä? No ei se oikeastaan siihen hirveästi vaikuta, että kyllähän kovempi vauhti antaa enempi vaan anteeksi näitä teknisiä
pulmia, eli se on silloin, saa vähän virheitäkin tehdä, niin vielä päästään pitemmälle. Ja tietysti ruumiinrakenteeltaan nämä yhdistetty urheilijat on vähän erilaisia kuin meidän kukkakeppimäkihyppäijät, joilla yleensä yhdistetty mielet ja ylävartalo on selkeästi niin kuin lihaksikkaampia, ja sitä kautta ne asennot on vähän erilaisia ja ne vaikuttaa myöskin tuohon lentämiseen, että siinä ne erot varmaan suurimmat on. Ja komeita loikkiahan se nähti, yli 140kin tänään hypättiin, mutta mitä Petter Kukkonen tuumii Suomen päävalmentaja äsken nähdystä? Petter Kukkonen, mäkiosuus lähti.